Päätin aikani kuluksi tehdä vanhasta papin mapoketsetistä esittelyvideon. Ja eiköhän mennä suoraan asiaan. Eli ensinnäkin siihen settiin kuuluu tämmöinen ovi. Jutska. Joo, eiköhän kaikki nähnyt sen jo. Sitten tämmönen kortti, jossa on tää koiraperhe. Ja sukupuu. Ja toisen puolella näitä muita perheitä. Ja sitten kettyneitä koirat, niin on tää isä. Äiti. Sitten tää tyttöpentu. Poikapentu.